Hohoja, OG-studiot, hashtagsien eteen. Yksi sana kuvastaa Vaarholmin juoksua tänään, tai itse asiassa koko kisaa. Käsittämätön. Ei helvetti, ei voi ymmärtää. Itsekin luulin, että on jonkinlainen asiantuntija, kun sanoin tuossa edellisen maailmanennätysjuoksun jälkeen, että kyllähän tästä nyt vielä hinkataan sadasosia pois täydellisellä juoksulla ja höpö, höpö. Aivan käsittämätöntä. Ihan sama mitkä piikkarit, ihan sama mikä rata. Silti aivan käsittämätön aika. Vaarholmilla, kuin myös Rai Benjaminilla, Dos Santosilla, itse asiassa koko kasikko kuka juos, vai mikä juos, huhhuh, ei saakelin saakeli. Aivan käsittämätöntä. Mutta nyt ei ehkä kannata sanoakaan, mutta sanon silti. Tuosta ajasta ei oteta kuin sadasosia tällä kaudella enää pois. Niin, ettäs tiedätte. No niin, hyvä. Hei, vähän lisää mitä tänään tapahtui. Katsotaan tuolta, luntataan. Naisten 200 seuraavana. 4 juoksijaa alle 22 sekunnin. 18-vuotias Mooma, uusi junioreiden maailmanennätys. Tuo juoksija, joka pakotettiin juoksemaan 200, eikä saanut juosta 400 luonnollisten testosteroniarvojen takia. Tästä muuten otetaan kiinni todennäköisesti kisojen jälkeen olympialaiset epäkohdat tai joku vastaavanlainen title siihen videoon, mutta siitä lisää. Thompson Hera 21.53. Ja olipa muuten aikamoista haipakkaa. Ja nyt pitää muistaa, että kuinka monta starttia hänellä oli jo ennen tuota 200. Varmasti syö henkistä kapasiteettia, vaikka kuinka fyysisesti toipuiskaan. Mutta on huikeassa kunnossa kyllä jamaikalaistykki. No sitten, kuten vähän ounasteltiin ja ennusteltiin, naisten pituushyppy. Tasainen kisa, sentit ratkaisee ja niinhän siinä sitten kävi. Oli huipputasainen kisa ja vaikka vain yksi hyppäjä hyppäsi 7 metriä, niin silti taso oli järkyttävän kova. Pitäisi tutkia itse asiassa tarkemmin tuossa noin se, että jos katsotaan 8 parhaan tai 6 parhaan hyppäjän tuloksia verrattuna aikaisempiin kisoihin, niin ollaan kyllä aika korkealla, mutta palataan siihen vaikka jossakin kohtaa, jos siltä tuntuu. No sitten lisää, mitä tapahtuu. 6 personal bestia, eli omaa ennätystä naisten kasilla. Ajat 1:55.21-1:58.26. 3 sekunnin sisällä koko rypäs. 6 personal bestia tosiaan siinä. Aivan käsittämätön juoksu sekin. Sama, miesten seiväs. 5:80.7 jätkää. Ja tietenkin se, että Duplantis hyppäsi aika pirun paljon yli sen korkeuden, mikä maailmanennätys olisi, eli 6.19, mutta tällä kertaa rinta hiippasi sen verran alas tullessa, että rima ei pysynytkään siellä, mutta olipa muuten kova suoritus noissa olosuhteissa, tuollaisessa kisassa, olympiafinaalissa, käsittämätön jätkä. Hei, jos ette usko, niin Duplantista kuullaan vielä myöhemminkin, maailmanennätyksiä tulossa. Alright, no sitten lisää näitä uskomattomia hienoja tarinoita. Florarczyk, 3. kulta peräkkäin. Ei voi muuta kuin hattua nostaa, jos hattu olisi päässä. Kova suoritus. Ja tietenkin se, että ison loukkaantumisen jälkeen takaisin kehiin ja tuolle tasolle ja olympiakultaa. Moukari-kisahan oli myös finaali erittäin kova tasoinen, kun verrataan aikaisempiin arvokisafinaaliin tässä viime aikoina, kuten oli myös karsinta. Eli Krista Tervo ja Silja Kosonen ei muuta kuin treenaamaan ja lisää metrejä varmuutta ja sitten ei muuta kuin 8 sakkiin EM, MM ja olympiakin tasolla. Sinne mahtuu vielä ja vanhemmat väistyvät pois tieltä. Veikkaan, että Florarczyk ei ole enää Pariisissa heittämässä, mutta kuka sen tietää. Mutta veikkaisin, ettei enää heitä Pariisin olympialaisissa. Eli siellä ainakin yksi paikka vapautuu. Sitä kohti. No sitten. Siinä poimintoja menneestä päivästä.
Ja mitäpä sitten tulevasta? Lähdetään purkamaan sitä sillä tavalla, että miesten 10-ottelu. Sydäntä lähellä oleva laji, kuten seiskauttelukin, mutta otetaan 10-ottelusta pari semmoista ennakkopoimintaa ja se ensimmäisenä, että mikä on Kevin Mayerin kunto? Pystyykö hän haastamaan David Warnerin, joka tänä vuonna teki jo 8995 pistettä Kötsisissä? Pystyykö Mayer tai joku muu haastamaan Warnerin? Warner tulee olemaan ensimmäisessä parissa lajissa aivan ilmiömäinen. Älkää antako sen hämätä. Muut tulevat kyllä sieltä perästä ja yrittävät kovasti haastaa. 10-ottelussa pitää muistaa, tämä toisena poimintana, pitää muistaa se, että ensimmäinen päivä ei välttämättä kerro yhtään mitään voimasuhteista, koska siellä on osa sellaisia urheilijoita, jotka toisena päivänä nousevat selkeästi ja siellä on vahvoja lajeja. Kun sitten taas 7-ottelu, jossa meillä tietysti on Maria Huntington kisaamassa, niin siinä ensimmäiset 3 lajia kertovat jo aika pitkälle sen, että kuka on kunnossa ja kuka ei. Ja varsinkin ensimmäinen päivä. Ja satasen aidat, korkeus on se, mistä Huntington kuitenkin elää. Jos ne lähtevät hyvään, hienoon nousukiitoon, tulee hyviä tuloksia, jatkokin sujuu todennäköisesti iloisin tanssiaskelin. Mutta jos näissä 2 lajissa tulee vähän takkuamista, niin saattaa olla, että Maria on hieman henkisesti vaikeuksissa. Eli toivotaan hyvää alkua ja sitä kautta hyvää nousukiitoa myös hänelle. No sitten, keihäs miehet, Toni Kuusela ja Lassi Etelätalo, ei oteta kantaa Helanderiin tällä kertaa ollenkaan, antaa sen asian muhia siellä. Siihen varmaan palataan ehkä meikäläisen videolla ja muuten asioissa varmaan palataan monessakin eri otteessa. Mutta Kuusela Etelätalo, mitkä mahdollisuudet finaaliin? No se tulee vaatimaan todennäköisesti 82-83 metristä, että pääsee finaaliin. No jos jää finaali ulkopuolelle, mutta on kuitenkin 16 sakissa, niin se on ihan ok suoritus. Mutta toki me odotamme, että finaaliin menee vähintään 1 suomalainen, mutta tietenkin mieluummin 2 suomalaista. No mitä siellä finaalissa sitten voisi tapahtua? Palataan siihen sitten myöhemmin, jos aika näyttää, että suomalaisia pitää spekuleerata siellä. Vetter tulee vetämään hirveän pommin karsinnassa ensimmäisellä heitolla rennosti räpäten. Mitä se sitten onkaan? Veikkaan, että se on sellainen tulos, että ei sitä kukaan heitä sitten varsinaisessa kisassakaan. Muuta kuin Vetter. No, mitäs sitten? Sara Kuivisto. On muuten aika upea suomalaispäivä taas tulossa. Sara Kuivisto, tonni vitosen välierissä. Katselin aikoja ja 13 juoksia, kun lähtee hänen erässään liikenteeseen, niin vain 2 on heikompi ennätys kuin Sara Kuivistolla. Eli siis ei mitään mahdollisuutta, eikö se ole? Ei mitään mahdollisuutta. Ja paskat. Siellä on niin hirveä flow päällä. Et nyt kun on tähän asti tonni vitosellakin Saara hölkännyt 4.04.10, niin mitä sitten kun pistetään täysvaihe päälle? Meneekö alle 4? No en mä usko, ehkä vielä menee alle 4, mutta tulee sellainen aika, että taistelee tosissaan finaaliin pääsystä. Mutta jos ei sinne pääse, niin ei se kyllä pettymys ole, mutta Suomen ennätys tulee jälleen. Ja veikkaan itse, että se on 4.01.5-4.02.5. Eli sinne 4.01 ja 4.02 seutuville. Aika kova olisi. Hyvä! Sitten vielä Elmo Lakka välierissä. Jokaisessa suomalaisessa joukkueessa, ja nyt niin kuin tässäkin Tokion olympiajoukkueessa, löytyy aina todellisia yllättäjiä. Saara Kuivisto on ollut varmasti yksi niistä. Mutta minäpä heitän, että Elmo Lakka on se, joka yllättää itsensä ja kaikki ja pamauttaa olympiafinaaliin. Aikavertailussa 2 ajalla. Eli 3 välierää, suoraan välierästä Elmo ei, mutta ajalla jatkoon. Ja tulee juoksemaan 13.33.
13.33 aikavertailun kautta olympiafinaaliin Elmo Lakka. Siinä teille jännitettävää. Palataan. Kiitos.